tähän mennessä kausi on ollut mun mielestä ihan nousujohteinen. Ja mun mielestä me ollaan pelattu kyllä ihan hyvin ja sille tuloksellisesti myös ihan hyvin. Eli kyllä mä sanoisin, että ihan ollaan tähän mennessä onnistuttu kyllä. Et toki pari häviä siellä täällä, mutta ne kuuluu urheiluun. Ne kuuluu nimenomaan myös lentopalloon. Ja silloin kun joukkue uudistuu näinkin paljon kuin meillä uudistuu, niin kyllä niitä tulee väkisin. Ja se on vaan sitten tämmöisiä juttuja, mistä pitää oppia. Oma kausi lähti vähän takkuille liikenteeseen, että pistin sen nilkan siinä vähän pakettiin ja kokeilin, kestääkö se tuollaista alastuloa kehräsluun päälle, no ei se kestänyt. Sitä sitten sen jälkeen kuntoutettiin, mutta sitten kun on päässyt pikkuhiljaa siitä sit niinku pelaamaan ja harjoittelemaan täysillä, niin sitten on mennyt ihan ok. Et paljon parannettavaa omasta mielestä tietysti ja paljon on kunnianhimo edelleenkin niinku mennä eteenpäin. Niin sitä kohti, että koko ajan kehittyisi jossain vähän. Niin sillä mä yritän mennä eteenpäin. Sekä pelikentällä että pelikentän ulkopuolella tuntuu, että on tullut ehkä enemmän sit vastuuta. Ja sitten myös tuntuu, että on itse myös valmiimpi ottamaan vastuuta nyt, kun on kokemusta. Että on semmoinen halu jo ihan itselläkin niin kuin ottaa jollain tapaa enemmän. Sitten se niin kuin joitakin, miten ne sanotaan, on jo enemmän mielipiteitä ja muita, mitä haluaa tuoda esimerkiksi julki. Ja tuntuu, että on niin kuin halua vaikuttaa asioihin enemmän. Sitten kun oli nuorempi, niin sitten vaan enemmän pelasi ja meni virran mukana. Ja se on ihan ok, ne kuuluu kaikki tavallaan siihen peliuraan, mutta kyllä huomaa, että tänä vuonna on vaan tullut vielä enemmän sitten sitä puolta esiin, että hetkinen, mähän haluankin myös niin kuin tietyn tapaa osallistua enemmän kuin olla vaan niin kuin ihan siellä häntä päässä tavallaan vaikuttajana. Niin maajoukkueessa, no siellä on, siellä me veitetään periaatteessa koko aika siinä samalla porukalla. Niin kuin se on tosi intensiivistä, se on. Sä oot periaatteessa siinä leirikeskuksessa koko ajan niitä samojen ihmisten kanssa. Et toki nyt kun Hämeenlinnassa asuu yksin, sitten täällä voi käydä niin kuin jossakin, vaikka vapaa-päivänä niin voi lähteä käymään Tampereella tai Helsingissä ja tavata muita ystäviä. Et sitten voi olla maajoukkueen aikana, niin sitä ollaan aika sitten joko Kuortaneella tai missä ikinä se leiritys onkaan. Niin sitten ollaan aika keskittyneesti. Musta on kiva jakaa välillä niin kuin omia kokemuksia. Eli se lähti tavallaan siitä, se blogin kirjoittaminen ylipäätään, että halusi vaan jakaa vähän niin kuin muillekin, että missä mennään. Ja sitten oli vaikea niin kuin olla kaikkiin ihmisiin yhteyksissä tekstiviestitse kuitenkaan, niin sitten mä vähän laiskottaa välillä, sitä ei jaksa koko ajan näpyttää. Niin sitten oli helpompi tavallaan jakaa kerralla se. Ja siitä lähti blogin kirjoittaminen, ja sitten se on välillä vähän syventynyt. Mä haluan ehkä olla enemmän sit mukana sit semmoisessa, niin kuin jos mä näen, että joku asia on mulle arvokas ja mä haluaisin nähdä, että sen joku toimintamalli esimerkiksi muuttuu. Niin mitä sä voit olettaa, että se muuttuu, että sä itse tavallaan ota sit jo vähän kantaa edes siihen. Tai niin kuin puolla tai on vastaan. Tai jollain tapaa se tuo esiin sitä. Niin sit mun mielestä sitä kautta ehkä on tullut rohkeutta enemmän, että antaa myös sitten sitäkin kautta palautetta johonkin suuntaan, jos siltä tuntuu. Et ei niitä muutoksia tuu vaan niin kuin sit selän takana valittamalla esimerkiksi. Mulla on urheilujohtamisen tutkinto. Jyväskylän yliopistosta valmistuin maisteriksi pari vuotta sitten. Silloin kun voitettiin se kulta sinä vuonna täällä, niin silloin jouluna sain paperitulos sieltä. Eli kyllä siellä niin urheilujohtamisen puolella on varmaan sitten jossakin vaiheessa tulevaisuutta, kun lentopallo loppuu, mikä on ihan sairaan kivaa, koska sitten ei tunnu siltä, että lentopallo olisi koko mun elämä. Ja niin kuin, sitten on semmoinen turvallinenkin olo, että jostain nyt menee välillä vähän syttäen tai saa vähän, mä en tiedä edelleenkään kumpi, niin se on se huono juttu. Mutta niin silti sitten joku toinen juttu, mikä voi mennä syteen tai saveen sitten sen jälkeen, kun lentopallo loppuu. Että se on ihan kiva tunne toisaalta, että ei ole ihan yhden kortin varassa.